Olin kuullut hyvää organisaatiosta ja tiesin, että seuralla on hyvä historia ja sitten sain opiskelupaikan kanssa samalla täällä, niin tuntui hyvältä vaihtoehdolta yhdistää se tähän ammattiurheiluun. Kaupunki on aika, kaikki on aika tiiviistä, kaikki tarvittavat paikat, niin helppo liikkua ja helppo elää. Mun mielestä jokaiseen liikuntamahdollisuuteen on niin kuin hyvät paikat ja on ollut mukava mennä katsomaan vaikka muiden pelejä, että jos voi mennä Hurmoksen peliä katsomaan tai Pesistä katsottiin kesällä kanssa. Pelataan joka pelissä täysin ja täällä on ollut aika hyvä tunnelma alkukauden peleissä ja vielä kun tuli sisään porukkaa vähän, niin tunnelma vaan parannut. Korisliikan paras kotihalli ehdottomasti, että upeat puitteet tässä näin, että parketti hyvä, kaikki täällä ympärillä on tosi hyvää ja aika helppo pelata pelaaja ja tulee aina hyvä fiilis, kun tulee tänne. Että ei muuta kuin hallilla vaan. Ylpeydellä me on Joensuulain paikka, missä jokainen saa kulkea omissa kengissään. Joensuu täällä, meidän on helppo hengi.